Tampere Unitedin pilviliinahaaveet kolmannesta perättäisestä mestaruudesta ovat karanneet jo kauas. Tilastojen valossa Tamulla ei ole enää mitään mahdollisuuksia. 5 viime vuoden aikana mestari on menettänyt keskimäärin 20 pistettä, Tamu on menettänyt nyt jo 15 pistettä. No, joka osa-alueella meidän päästettävä omalle tasollemme ja ei saada nyt vain jotain epätoivoa eikä itseluottamus saa mennä tämän takia, vaan on jatkettava eteenpäin ja pääpystyssä ja uskoa parempaan huomiseen. Medon tekemän avausmaalin jälkeen Tamu ei hyödyntänyt ainoata tasoituspaikkaansa. Unitedin keskikentältä Vili Savolainen siirtyi tunnin kohdalla toppariksi ja sen jälkeen alkoi Thomas Saidakin show. Puolalaishyökkäjä iski puhtaan hattutempun 11 minuutissa. No totta kai mä oon aina pettynyt, kun mä vihaan häviämistä, että hävitään 5-1 ja vielä aika rumillakin numeroilla, mutta tietysti täytyy olla pelaat kuitenkin taisteli ja me tultiin hyvällä sykkeellä kuitenkin Helsinkiin pelaa, mutta se kuvastaa vähän meidän tilannetta tällä hetkellä, että muutama helppo maali, niin selkä menee poikki, että Tamu on tällä hetkellä vähän erikoisessa tilanteessa, että me ei olla tietysti mun aikana koskaan oltu tällaisessa tilanteessa. Valmennat kuulemma nykyään harjoituksessa englanniksi, miten se on vaikuttanut peliin? No ei se tietysti, se on ihan sama millä kielellä siellä puhutaan, että pääasia se, että me saadaan sitä laiva kääntyä. Valmennuskielen vaihtumisesta on hyötynyt ainakin viime kaudella epäsuosiossa ollut nigerialaishyökkääjä Daniel, joka on tällä hetkellä Tamun paras maalintekijä 2 maalillaan. Daniel teki HJK:ta vastaan Tamun ainokaisen. HJK:lla riittää hyökkäjiä. Vaihdosta Mäkelän tilalle tullut Jarno Parikka ehti olla kentällä vain 5 minuuttia ennen kuin teki 5-1 loppulukemat. Saidak siirtyi Veikkausliigan maalipörssin kärkeen 5 maalillaan. I'm very happy that I scored 3 goals, but the most important is that we win and I help the team with the 3 points because it's very important that we need the 3 points because other teams won yesterday and we want to be champion and this is very important that we win.